Espoon Jätkin päävalmentaja Timo Hirvonen, runkosarja nyt takana ja seuraavaksi alkavat pudotuspelit. Millaisia asioita on päällimmäisenä mielessä joukkueeseen runkosarjasta? Oikeastaan niin kuin nousujohteiden sarja, että varsinkin kevätpuoliskolla pystyy pelaamaan tasaisesti ja nousujohteisesti koko ajan. Minkälaiset asiat joukkueessa pelaamisessa menivät eniten eteenpäin koko runkosarjan aikana? Oikeastaan eniten lämmittää mieltä nuorten pelaajien ja vähän vanhempienkin pelaajien kehittyminen tässä tämän kauden aikana. Että siitä tämä sarja on hieno, että tämä sarjan vaatimus on niin kova, että täällä kyllä pelaat kehittyy. Runkosarjan päätösviikon aikana varmistui vastustajaksi playoffien ensimmäiselle kierrokselle Kokkola Hermes. Minkälainen maku keskinäisestä kohtaamisesta jäi ja minkälaisia ajatuksia vastustaja herättää? Pelattiin tiukkoja pelejä, että pystyttiin voittaa ja hävittiinkin, että laadukas joukkue, että varmaan tulee tiukka sarja. Minkä uskot olevan Espoon Unitedin vahvin osa-alue pudotuspeleissä? Ehkä semmoinen kuitenkin joukkueen leveys ja tasainen joukkue ja luulen, että leveys on tärkeää. Yes. Kiitos. Kiitos.